Joo, moi. Taas kerran. Uutta lunta on taas tullut pikkusen lisää. Ei lumentulo lopu niin vaan näissä maisemissa. Mennään hallille katsoa, mitä Arttu tekee. Joo, tästä oli tippunut lumet työpäivän aikana ja Artsi otti ne pois. Onneksi tippui silloin, kun se oli töissä. Ei ainakaan alle jäänyt. Sieltä täällä jotain puuhastelettä. Joo, on pientä on tuossa vedihitystä. Joo. Hei, tuli katsojapostia sähköpostiin. Henkilö kysyy semmoista, että mikä on se hattu siinä traktorin, kun on pakoputki, se semmoinen läppä, mikä läpsittää. En minä tiedä, onko sille sen kummempaa läppä, näinhän miekin on läpitänyt. Niin, ja mikä sen tarkoitus lienee? Sen tarkoitus on se, että se painovoimalla pitää sen piisimpään aina kiinni silloin, kun traktori seisoo, että sinne ei saa vettä eikä muuta eikä mitään. Joo. Hei, ja sitten oli semmoinen toinen kysymys, että tuleeko tähän jatkuva neliveto? Joo, en laita tuohon mitään kytkentä tuohon kartanin väliin, eli aina on neliveto. Minun mielestä jossakin vaiheessa jollain videolla on ehkä mainittukin se asia. On, ja mutta viitasin jollekin kommentoissa kyllä viestissä. Joo. Onpahan mutta näin julkinkin. No niin, kytkentä. Mutta semmoista tosiaan katsoja kysyy. Ja, ja mitä muutakin kirjoitti, niin tsemppiä sinne vaan, että joo. Sellaista nyt on näissä hommissa tietoa lisää tullut. Joo. Tuommoisen osan oot tehnyt? Tämmöisen osan oon tehnyt, kun täytyy tämä Me menen pikkusen eteenpäin, että roiskahan minun kameraa. Eihän se ole, jos se ei ole maassa on. Maassahan se kyllä oli, niin. Oikeassa maassa. Joo. Semmonen rauta, se tullaan tuolta kiinni ja tuohon kiinni, tämmönen ihan järreimalli. Joo. Tarkoituksena on se, että kun tää ohjassimpukka on tavallaan vikakätinen. Niin? Tähän ja sillä entisellä ohjassysteemillä, mikä kulki tieltä tuonne alle, niin se muutti sen kääntösuunnan, niin nyt se ei sovi olemaan se entinen, niin tien tähän vaan semmoisen akselin välilinkun, joka kääntää alaspäin, tulla oikein tämä ohjus. Jaa. Silleen oikein, että sitä kun oikealle kääntää, niin pyörätkin kääntyy oikein. Niin, ettei tässä tule se semmoinen vastakkainajettava. Niin, semmoinen systeemi. Joo, aika jännä. Miten se tommosenkin tajuu? Vaatii se jonkunmoista teknistä tietämystä ja yleensä ajatuskykyä. Jotta on yritettävä, mutta kyllä tänne nyt jääpi kuitenkin tilaa vielä tehdä huoltojuttuja tuollekin moottorille. Ja joo. Moottorille jääpi tänne elintilaa vielä kumitynnyn varassa heillukin, ei pitäisi ottaa kiinni. Joo. Mie alkoi sen vähän ovea, täällä on hirveä savu. Millähän se pysyis? Pysyisikö se tuossa vähän aika lumeessakin? Tuossa on tuommoinen mutiikka, mihin tein jo laakeroinnin, tuommoisen messinkin laakerin halokin, niin tuohon tullut se nivelpiste, tänne tullut haarukka tuoli ja siitä sitten alaspäin ja sieltä sitten tullaan tänne navalle, pitää tehdä vastavarsi sille.
Joo, aika jännä. Eli pitäisi saada tämä kääntymään mukana sitten. Niin joo. No, on siinä vaan miettiminen tässäkin, että tulee monenlaista hommaa eteen se, sitten. Niin, ja kun sitten vielä se pitää ottaa huomioon, että kun tuo akseli vielä keinuu, että ne vivut ei sitten törmää minnekään, kun se on äärilaajuus. Niin, niin. Ja se, että kun pyörä kääntyy, että se pyöräkkä ei ota sitten kääntyä senkin, niin, niin se varassa. Niin, niin. No, siinä on monta asiaa huomioon otettava. Niin. Tämä tekee muutoksia aika paljon tähän sitten. Aika totaalisen muutoksen. Joo. Tuliko työstä isompi kuin mitä ajattelit? Se, no, ainahan ne vähän tuppaa olemaan, mutta ei voi mennä sitä oikotietä pitkin pitää tuota. Niin, no ei tietenkään. Tähän mieleen. Joo. Enpäs nähnyt nyt, miten paljon sulla lunta tuossa eessä oli. Onhan sitä jonkun verran ollut. Onhan sitä jo. Tuli ihan extempore semmonen mieli, että nyt pitää räystäskourukkiin tyhjentää puruista tuossa, kun tuota. Ja kun tippu mukana niinkö? No puolet tippu mukana, niin siinä samalla tuli tyhjennetty. On se nyt siellä, mutta vähän pieni mutka jäähän tuohon olkaan mutka siinä ihan. Joo. Semmosta se on lumiikas. Kyllä se on, suosittelen kannattaa räystäskourut nyt tyhjentää. Se on hyvä ajankohta. Hyvä ajankohta, kun ne tulee lumen kanssa alas. Ei ole tästä tuota räystäskourua ennen ottanut mukaan, mutta nythän tuo löyti sen mukaan. Niin. Kyllä se aina välillä löytää, missä siinä on mutka. Tai vaan kaahtomassa. Kaahtomassa. Niinhän tuo on vähän sen mutkalla. Sitä on ruvennut hirveän hienosti. No eihän sitä nyt ole mitään. Kyllä se ajaa asiassa. Ajaa. No onpahan nyt lumeet pois, ei ole vaaraa, että siunpäälle tippuu. Tuonne ne tippuu ne lumeet katolta lopulta sitten tuli. Kasoihin. Niin. Kyllä tää on lunta tosissaan. En tiedä, että tuolta takalappelta tippunut vielä lumeet. Sitä jäi vähän olemaan. Niin. Uutta tulee jo tuolla katolle ja maahan. Joo, no onhan tuohon kasa. On ilmassa. On siellä tullut, kato vielä on. Talossa on vielä aika ikävästi. Niin. No ehkä talostakin tippuu. Siihen ei kuitenkaan ehkä koira, tai minun mielestä ei pääsekään, koska se hanki on sen verran pehmeä, että se ei halua mennä siihen alle, toivon mukaan. Joo, uutta on tullut. Ärsyttävää sohjolunta. Joo. Noilla katoillahan tuota vielä on, no nyt ei on niin. Ei no pikkukatot. Joo, kirppukin on niin lumeen alla siellä. Ja Opelista ei näe kuin vähän ikkunaa. Ei sitä nyt ruvennut näkymään ikkunasta, ei välillä näkynyt sitä. Oppelimiehen Opeli painuu lumeen alla. Onkohan sitä 2 vai 3 kertaa lumeet vuotta, kun tonkin Opelin päälle? Niin. Kyllä tää on. Tää on kyllä semmoista lumiseutu, että täällä ei oo ihan helpota tuo elämä tuon lumen kanssa. Niin, tänne kyllä tulee enemmän. Mm. Tää on vielä niinku Outokummussa vähän ehkä, en tiedä onko tää semmonen mihin vielä vähän enemmän sattaa. Niin on, kun niin on. Jos vertaa vaikka Joensuuhun tai tonne. Kun lähtee, niin ei oo taas niin paljon lunta. Niin. Tässä on jotain. No tässä on järviä paljon lähellä ja muuta. Samoin kuin kesän satteet, niin kulkee ihan eri tavalla kuin esimerkiksi tuossa ihan Outokummun kylällä. Niin. Niin on. Joo. Mut joskus on kesällä on niinkin, että siellä sataa ja täällä ei, kun se senpää ottaa. Niin, kyllä. Niin. Se voi tehdä senkin tempun. Mutta talvella niin lumet sattaa kyllä tänne päin. Niin, lunta oikein kyllä kiusaksi muistaa tänne työn. Niin. Jaha, se olisi varmaan tuulettunut vähän se. Eikä se muu auto. Noita en vielä tässä vaiheessa heftailla sen tiukempaan kiinni. Koska tämä kaikki liikeraat vielä varmistuu, että ne tullaan hyvin. Joo.
Mutta kyllä tuosta nyt periaatteessa pitäisi toimia. Tämä olisi yksinkertainen, kun tämä simpukkapello olisi oikeinpäin, mutta en rupea nyt sitä ehtimään toista siihen. Tämä on kuitenkin muuten valmis, niin mieluummin tien tämän muutoksen tähän. Joo. Ja sitten tuollakin on rajallinen tila, kun tuon simpukka on tehty tuonne rakennusvaiheessa, niin se on kaikki polttonetankit ja muut on tehty vähän sen ympärille. Että sille helpompi on varmaan tästä jatkaa. Joo. Oletko törmännyt semmoisen uutiseen, että jollekin oli kananmunassa tullut, niin tuo suolinkainen, kunhan se oli se mato. Joku semmoinen kanan suolinkainen. Kanan muuri. Me ajattelin sitä kumpaakin. No se tuntuu, että meillä ei syvä enää kananmunia. Aika harvoin se maistaa on. No jollekin toisellekin oli tullut ja oli ollut kaksi. Siis se kai kanasta saattaa joskus, jos se menee tiettyyn paikkaan kanaa se suolinkana, niin se voi tulla siihen kananmunaan. Hyi hitsi. Kauheeta. Jos mulle tulisi vastaan, niin mie varmaan kuolisin siihen paikkaan. Siis mie kammoksun noita matoja. Tuli vaan noista johonpätkistä mieleen. Piuhoista. Jotenkin semmonen on jotenkin niin inhottavaa. Kaikkein se aina tulee. Niin, mutta ei ne kai niinku vaarallisia ihmisille ole, että ne ihmisiin mukaan tartu, mutta silti. Onhan koirissakin niitä ja kissoissa, mutta se, että ruuassa. Niin. Joo, kaikenlaista voi näkyä sattua. Joo, se on semmoinen. Joo, mutta ei tule munakasta meille tänne. Ainakaan ruuaksi. Joo, no en kyllä sitä sille ollut ajattelemassa. Ei kun minä vielä ajattelin tässä, että mitä lähtee jotain ruokaakin tekemään. Kello on jo 5, kohta alkaa kurssi. Kello on jo 5. Joo. Ehkä sitä pitää pikkusen vielä hiivuttaa sisäänpäin, mutta hyvin vähän. No, sepä se leviää siitä. Joo. Pitää tuohon tehdä semmoinen akselin pätkä holokki tuohon, mikä kävi tähän ja sitten ruveta tekemään siihen lisää jutskia. Joo. No, mielähän ruokaa tekemään ja pitää sitten varmaan tulla kohtapuolin syömään. Tuu kohtapuolin syömään, kunhan me keksin mitä ihmettä me nyt tekisi. Niin kuin se munakas nyt on jostain. Se olisi ollut nopea ruoka. Niin. Mutta pitää katsoa joku muu. Näihin tunnelmiin tällä kertaa.